vielä, että tosiaan tervetuloa kaikille tähän viidennen verkkoluentokerran istunnolle. Ja meillä on täällä luennoimassa metsätilarakenteen asiantuntija ja kehittyvän metsänomistushankkeen projektipäällikkö Jukka Matilainen. Ja kysymyksiä Jukalle saa kirjata tässä koko illan ajan, ja minä keskeyttelen Jukkaa sitten aina sopivissa kohdin ja käymme näitä esitettyjä kysymyksiä lävitse. Nyt sitten siirrymme siihen, että miksi olemme täällä tänään, eli vaihdamme esityksen näkymään ja luovutamme puheenvuoron illan asiantuntijalle. Jukka, ole hyvä. Ehtoota läheistä kaikille. Seuraavat puolisentoista tuntia olisi tarkoitus teille tässä höpöttää vähän näistä kolmesta omistusmuodosta, niin tehdä niiden kesken semmoista vertailua. Tässähän olisi aihetta paljon pidempäänkin puheeseen, mutta tässä on tiivistetysti tehty vähän vertailua tässä esityksessä siitä, että miten yhtymä, osakeyhtiö ja yhteismetsä eroavat toisiinsa nähden. Ja valitettavasti tähän ei mahdu kuolinpesä omistus mukaan. Se olisi tietysti kiinnostava yhteisomistusmuoto myös tähän listan jatkoksi, mutta näillä kolmella mennään ja kuolinpesistä on ollut oma esityksensä ja sen voi sitten tarvittaessa käydä sieltä erikseen katsomassa. Mä mielelläni vastaan noihin kysymyksiin sitten, kun Sanna niitä esittää, mutta tässä tosiaan on tarkoitus, että mennään tällaisella vertailulla eteenpäin näissä. Ja mä oon tehnyt tämän tällaiseen taulukkomuotoon. Tämä on vähän tylsän näköinen tämä esitys, mutta minä selostelen vähän näitä tekstejä auki sitten, että mitä täällä tarkoitetaan missäkin kohtaa. Eli näissä kaikissa on minulla nuo verotusyhtymä, osakeyhtiö ja yhteismetsä tuollaisena sarakkeena ja riveillä on sitten se asia, mitä itse kustakin omistusmuodosta tarkastellaan kullakin tialla. No, tässä on tämmöinen yleislähtökohta siitä, että mitä nämä omistusmuodot on. Ja semmoinen yleisenä kuvauksena ja verotusyhtymähän on tämmöinen tuloverolain mukainen laskentayksikkö. Se on siis verohallinnon muodostama laskentayksikkö. Se ei ole erillinen oikeushenkilö eikä erillinen verovelvollinen. Että se on määräosin omistetun kiinteistön yhteisomistusmuoto. Ja osakeyhtiö on sitten taas ihan oma lakinsa siinä. Osakeyhtiölaki, se on tuorein näistä kolmesta laista, mitä näissä on taustalla. Ja se on yleisin tapa organisoida tällaista yhteistä liiketoimintamuotoa. Se on hyvin tunnettu omistusmuoto. Ja sopii varsin laaja-alaisesti erityyppiseen liiketoiminnan harjoittamiseen. Yhteismetsä on sitten varsin vähän tunnettu. Se on lisännyt suosiota ja laajentunut. Mutta yhteismetsä on kiinteistöille yhteisesti kuuluva alue. Ja se on semmoinen kiinteistöoikeudellinen kummajainen siinä mielessä, että se pitää ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Ja siitä saa parhaiten käsityksen, kun ajattelee vaikka jotakin järven vesialuetta. Ja tämän järven ranta-asukkailla, mökkiläisillä ja rantakiinteistöjen muilla omistajilla yleensä on oikeus siihen yhteiseen vesialueeseen. Siinä vedessä järvessä ei ole kenellekään pojitettu omaa vesialuetta, vaan sitä hoidetaan yhteisen vesialueen osakaskunnan puitteissa. Ja tässä yhteismetsässä on täsmälleen samanlainen kiinteistöoikeudellinen rakenne. Eli sitä yhteismetsäaluetta hoidetaan ja käytetään yhteisesti sen osakaskunnan toimesta, mutta ne osakaskiinteistöt voi olla sitten missä tahansa. Lyhyt kysymys, kenelle sopii? Tähän voisi muutenkin vastata, mutta tässä on nyt tällainen lyhyt tarkastelu siitä, että verotusyhtymä sopii useimmiten, se toimii vielä hyvin sisarusten kesken, ja se sopii tämmöisen kuolinpesän purkamiseen ja metsän omistuksen järjestelyihin kuolinpesän purkamisen jälkeen. Se on hyvä semmoinen välivaihe siinä. Sitä ei ole tarkoitettu pysyväksi omistusmuodoksi ja siinä tulee samanlaisia ongelmia kuin kuolinpesässäkin. Jos yhtymä rupeaa täyttämään 50 vuotta, niin sen tietää kaikki, että siinä on osakkaana sitten väistämättä jo myöskin kuolinpesiä. Ja silloin se on hyvin, hyvin hankala
yhteisomistussuhde hoitaa päätöksentekovaikeuksien vuoksi. Eli se toimii hyvin vanhempien ja lasten kesken ja sisarusten kesken, mutta sitten kun tulee serkut ja serkun puolisot kuvioihin mukaan, niin ei aina pelaa se yhteistoiminta niin aukoisesti, näin yleisesti ottaen. Osakeyhtiö on sitten tämmöinen oikea bisnesliiketoimintamuoto kasvuhakuiselle yrittäjälle se sopii, ja metsäpuolella metsäomaisuuteen sitä on jossain määrin käytössä, mutta ei paljon. Ja jos se olisi hyvä, niin se olisi huomattavasti enemmän lisääntynytkin. Siinä on tiettyjä rajoitteita, mutta silloin kun käytetään paljon ostopalveluja ja harjoitetaan tämmöistä aitoa liiketoimintaa, monialaisuutta, niin osakeyhtiö on ihan käypäinen omistusmuoto. Ja yhteismetsälaki sanoo näin, että yhteismetsä on kiinteistöille yhteisesti kuuluva alue, joka on tarkoitettu käytettäväksi ensisijassa kestävän metsätalouden harjoittamiseen. Eli se jo laissa sanotaan, että yhteismetsän täytyy olla eräänlainen metsätalousyritys, vaikka se ei yritys olekaan. Se täytyy olla metsätaloutta sen toimintamuoto pääosin. Se sopii tietysti sellaisille, jotka haluaa vaivatonta metsäomistusta ja tuotto saa sellaista. Ja jos on isompi sukutila, niin suvun metsien pirstoutumisen ehkäisemiseen yhteismetsän muodostaminen on ihan käypä keino. No miten nämä perustetaan sitten, niin kuin sanoin, niin verotusyhtymä ei kukaan perusta yksin, sen perustaa verohallinto automaattisesti silloin, kun muodostuu tämmöinen määrä osin omistettu kiinteistö. Ja se kiinteistön omistushan voi muodostua joko kuolinpesän jakamisen jälkeen tai sitten, että kaksi tai useampaa henkilöä ostaa yhdessä jonkun metsäkiinteistön tai sitten saavat tai joku saa lahjoituksena sen. Esimerkiksi vanhemmat lahjoittaa tilansa lapsilleen yhteisesti, niin silloin siitä muodostuu yhtymä, yhteisesti omistettu kiinteistö. Osakeyhtiön perustaa, siihen riittää yksikin henkilö ja voi olla toinenkin siinä toki mukana. Toinen yhtiökin voi olla, juridinen henkilö voi olla siinä mukana, että se on vähän monirakenteisempi mahdollinen tämä perusta tälle osakeyhtiölle. Ja kiinteistöjen omistajat perustaa sitten yhteismetsän. Ja yhteismetsä perustetaan maanmittauslaitoksen vetämässä kiinteistötoimituksessa, ja se perustaminen tehdään yhteismetsän perustamissopimuksen mukaisesti. Ja se on maksuton toimenpide, koska yhteismetsäomistus vähentää metsänomistuksen pirstoutumista, niin sen takia se on yhteiskunnan suosiossa ja halutaan tällaisilla tukijärjestelmillä kannustaa yhteismetsäomistuksen lisääntymistä. No, jos haluaisitte perustaa tämän yhtymän, niin täytyy olla tosiaan kiinteistökauppa tai sitten lahja tai perintönä saatu yhteisomistustila. Ja sitten siinä on tämä määräosa, murto-osa omistus. Jos on esimerkkinä 1/3, se voi olla, jos on 4 omistajaa, niin 1/4. Jollakin omistajalla voi olla puolet niin, ja muilla vaikka 1/5 sitten, jos on 6 omistajaa. Se määräytyy näin. No, osakeyhtiössä sitten täytyy olla perustamissopimus ja yhtiöjärjestys siinä sen yhtiön säännöstö, jos näin voisi sanoa. Ja osakepääomaa pitää sitten olla siinä perustamisvaiheessa vähintään 2 500 €. Ja yhteismetsässä ei tarvita rahaa siinä perustamisvaiheessa, mutta siinä tarvitaan sitä metsää sitten. Eli metsäkiinteistöjä, vähintään 2 erillistä tilaa pitäisi olla. Tai sitten voi olla joku yhteisesti omistettu tila, joka halutaan sen jakamisen sijaan muodostaa yhteismetsäksi. Tällöin voidaan myöskin tätä yhteismetsää perustaa. Ja näin se perustetaan, nämä erityyppiset omistusmuodot. Se tuosta niin kuin pohjatiedoista tuohon aluksi. Ja sitten katsotaan vähän näitä vertailuja. Otetaan tuohon riville tuo päätöksenteko ja yhtymässä, samaten kuin kuolinpesässä, on se suuri heikkous, että niissä on aina yksimielinen päätöksentekovelvoite. Ja sen takia ne onkin ongelmallisia, jos ei se sopu säily siellä porukassa,
niin kuin sanonta kuuluu, niin yksi mätä omena voi pilata koko korin, niin näinhän se sitten helposti käy, jos yksi yhtymän osakas, tai sitten vaikka kuolinpesässäkin, niin toteaa, että minä en halua, että sieltä hakataan yhtään puuta, niin eipä siinä muut sitten voi tehdä hänen ylitseen sellaisia päätöksiä. Sen takia on suositeltavaa, että näissä yhtymissä tehtäisiin tämmöinen yhteishallintosopimus. Se on sopimus, mutta sekään ei ole tietenkään pysyvä sille, että kuka tahansa voi sen irtisanoa sitten halutessaan. Ja laki eräistä yhteisomistussuhteista, se on tuolta 50-luvun lopulta, niin se säätää näistä päätöksenteon menettelyistä sitten. Osakeyhtiössä päätäntävalta on korkein on sillä yhtiökokouksella, jossa osakkaat sitten tarvittaessa äänestää niin ne osakkeidensa antaman äänimäärän mukaisesti. Osakeyhtiöllä on oltava hallitus, mahdollisesti toimitusjohtaja tai hallituksen puheenjohtaja voi hoitaa sitten näitä juoksevia asioita. Ja yhteismetsä on pitkälti samantyyppinen kuin osakeyhtiö, mutta ei samanlainen. Ja ylintä päätösvaltaa yhteismetsä osakaskunnassa käyttää osakaskunnan kokous, joka kokoontuu vähintään kerran vuodessa. Siinä päätetään isot asiat, vahvistetaan toimintasuunnitelma, talousarvio, päätetään tilinpäätöksen vahvistamisesta ja niin edelleen. Ja yhteismetsän osakaskunnassa on sitten tämmöinen pienosakkaiden turvamenettely yhteismetsälaissa, eli siellä on niin sanottu äänileikkuri. Kaikilla yhteismetsillä on tämmöinen äänileikkuri oltava käytössä, että kukaan sellainen, joka omistaisi yhteismetsän osuuksista vaikka 60%, ei pääse yksin sanelemaan päätöksiä, vaan hänellä voi olla riippuen siitä ohjesääntömääräyksestä sitten maksimissaan 50% se äänimahdollisuus äänestyspäätöksien kohdalla. Yhteismetsälaissa on semmoinen säädös, että 8. pykälässä luetellaan ne kaikki asiat, joista se yhteismetsän osakaskunnan kokous päättää, ja kaikesta muusta päättää sitten joko hoitokunta, vähintään 3-jäseninen hoitokunta, tai sitten toimitsija, jos ei ole hoitokuntaa. Ja isommilla yhteismetsillä on metsäammattilaisiakin sitten palveluksessaan, jotka niitä asioita hoitaa. Verotus menee sitten sillä tavalla näissä, että tämä yhtymä on vain tällainen laskentayksikkö. Se ei siis ole erillinen verovelvollinen. Yhtymän puhdas tulo tai tappio jaetaan sitten niiden yhtymän osakkaille verotettavaksi niiden omistusosuuksiensa, niiden määräosa omistuksiensa suhteessa. Ja se pääomavero on normaali pääomaverokanta, eli siihen 30 000 euroon saakka se on 30%, ja sen ylittävältä osalta 34% sitten se pääomaveroaste. Mutta yrittäjävähennys alentaa tuota pääomaverokantaa tuollaisen 1,5 prosenttiyksikköä vähän päälle. Osakeyhtiö on erillinen verovelvollinen, sillä täytyy olla kirjanpito, ja sillä on tietysti yhteisövero, joka on nykyisin 20%. Ja voitonjako menee sitten sillä tavalla, että jos siitä tuloksesta jaetaan voittoa, niin sitten niistä osingoista menee veroa vähän monimutkaisemman systeemin mukaan. Ja yhteismetsä on erillinen verovelvollinen, se on kirjanpitovelvollinen ja sillä on oma tilinpäätös sitten. Ja sen tilinpäätöksen mukaan yhteismetsälle tulee sitten lopullinen verotus vahvistetaan, ja sitten kun se on vahvistettu, niin tulee se tulos ja nettoylijäämästä sitten osakkaille voidaan jakaa sitten ylijäämää osakaskunnan kokouksen päätöksen mukaisesti. Ja se ylijäämä on aina verotonta tuloa sitten niille osakkaille. Eli yhteismetsässä ei ole kaksinkertaista verotusta. Ja yhteismetsän verokanta on kiinteä 26,5 prosenttiyksikköä, ja kaikki ymmärtää sen, että isommissa yhteismetsissä, kun siinä ei ole tuota porrastusta, niin se kiinteä verokanta kyllä suosii isoja yhteismetsiä. Sen takia ne tekeekin varsin hyvää tulosta yleensä verrattuna esimerkiksi keskimäärin yhtymiin. Kirjanpito on sitten sillä tavalla, että yhtymässä ei ole kirjanpitovelvollisuutta, mutta yhtymällä pitää olla veromuistiinpanot. Se on laskentayksikkö. Verot pitää niin kuin laskea sen tuloksen mukaan.
tulososakkaille ja verot sitten sieltä tulee, niin veron muistiinpanot täytyy olla. Osakeyhtiössä on kaksinkertainen kirjanpito suoriteperusteisesti, niin kuin yhteismetsissäkin. Ja täytyy olla tuloslaskelma ja tase, kuten myös yhteismetsässä täytyy olla ne molemmat. Mutta osakeyhtiön ja yhteismetsän iso ero on se, että jos osakeyhtiöllä on metsää, niin se metsän arvo näkyy taseessa, mutta yhteismetsän yhteisalue, se on osakaskiinteistö, eli yhteisesti kuuluvaa aluetta, ja tästä syystä se käyttäytyy taseessa niin, että sitä ei merkitä sinne yhteismetsän taseeseen, sitä metsää, metsäpohjan, metsän puuston arvoa. Se on osakaskiinteistölle kuuluvaa. Ja tässä monet kirjanpitäjät helposti haksahtaa, jos kysyy jotakin kirjanpitäjää yhteismetsän kirjanpitotehtäviä, hän sanoo, että joo, kyllä se häneltä onnistuu, hän on pitänyt osakeyhtiöiden kirjanpitoa, niin silloin pitää hälytyskellojen soittaa, koska helposti mennään tässä vikaan. Hallinnoinnista sitten. Onko kysymyksiä? Joo, just meinasin, että oltaisiin varmaan voitu nyt ihan ensimmäisiä käydä tässä lävitteen, että siellä oli, nostan tuolta aina sopivissa kohdin näitä esiin, mutta nyt aloitetaan tässä ihan ensimmäisenä sellaisella, että oli kysytty, että montako jäsentä täytyy olla yhtymässä? Kaksi vähintään. Yksihän on yksi omistettu ja kaksi pitää olla, että on yhteisesti omistettu kiinteistö. Aivan, joo. Ja sitten tässä oli tullut tällainen tähän näihin edellisiin ideoihin liittyen kommenttia, että verottaja vaatii yhtymäosien käsittelyä prosenttilukuina, kun muuten käsitellään murtolukuja. Kahdella desimaalilla ei saada yhteenlaskettua täsmöistä 100%. Siinä on pientä säätämistä, mutta senttipyöristyksiä ja europyöristyksiä joutuu vähän tekemään ja sitten verohallinto katsoo niin kuin katsoo päätöksessään sitten niitä asioita. Aivan. Ja sitten tässä oli vielä verotukseen liittyen, että jos yhtymässä on yhdellä hallintaoikeus, niin maksaako hän kaikki verot ja muutkin verot? Kyllä, hallintaoikeus on oikeuttaa kiinteistön omaisuuden tuottoon sen kasvun verran hyödyntämään sitä. Että sitä hallintaoikeuden käytössä on sitten tärkeää se, että hakkaa vain sen kasvun verran, sen vuosittaisen tuoton verran, ettei syyllisty ylihakkuisiin. Mutta näin se menee. Jep, sitten sinne oli kyllä kirjautunut paljon muitakin, mutta ne sopii ehkä sellaisiin asioihin, mitä käsitellään vähän myöhemmin, niin jatketaan tästä hallinnoinnista tässä vaiheessa. Tehdäänpä niin, sinä olet sana tarkka näissä asioissa, niin sinulta se käypi hyvin noiden lukeminen. Hallintomalli sitten menee sillä tavalla, että yhtymässä yhteisesti omistetussa kiinteistössä on osakaskokous suositeltava, se ei ole pakollinen, mutta se on suositeltava, että niitä asioita yhdessä joskus kokoonnutaan ratkomaan. Ja päätökset on syytä kirjata siinäkin, totta kai, koska kirjattu päätös on selkeästi dokumentoitu sitten, voi suullisestikin sopia asioista, mutta se ei ole niin helppo näyttää sitten, että mitä tuli päätettyä. Yleensä yhtymässä joku valtuutetaan hoitamaan niitä asiointeja ja näin on järkevää ilman muuta tehdäkin. Muuten pitäisi kaikkien nimet aina hakea hakemuksiin sun muihin. Osakeyhtiössä on sitten se yhtiökokous. Osakeyhtiön toimiva johto tekee tilinpäätöksen ja se käsitellään yhtiökokouksessa. Hyväksytään tai ylätään siellä, hyväksytään. Toimintakertomus on siinä ja mahdollinen tilintarkastus mukana. Ja kirjalliset päätökset täytyy olla osakeyhtiön yhtiökokouksista. Ja sitten kun osakeyhtiö sitä tulostaan raportoi, niin se tehdään verohallinnon kautta vuosi-ilmoitusten myötä sitten tuonne patentti- ja rekisterihallitukselle, joka on se NS-valvova viranomainen sitten näille osakeyhtiöille. Ja se on varsin tarkkaa ja selkeää tiukkaa. Sieltä tulee helposti sanktioita, jos ei niitä määräaikaan mennessä lähetellä. Yhteismetsää valvoo sitten Metsäkeskus. Ja yhteismetsän osakaskunnan kokous on se, niin kuin sanoin, se korkein päätöksentekoelin. Ja tässä kokouksessa sitten käsitellään se toimintakertomus, tilinpäätös ja mahdollinen tilintarkastuskertomus sitten.
Ja kirjalliset päätökset täytyy tässäkin olla. Laki sanoo, että yhtä metsän osakaskunnan kokouksesta on 10 vuorokauden kuluessa siitä kokouksesta oltava valmis pöytäkirja. Ja toimintakertomus täytyy sitten toimittaa Metsäkeskukselle tiedoksi. Meidän kirjaama metsäkeskus.fi sähköpostiosoitteeseen. Omistuspohja sitten menee sillä tavalla, että tämä yhtymäosuus, se on kiinteä omaisuutta. Se on siis lain huudatettu kiinteistöomistus, määräosaomistus. Sen voi myydä tai sitten se voi kiinnittää lainavakuudeksi, jos niin tarvetta on. Osakeyhtiössä taas osakkeet on irtainta omaisuutta ja niitä voi sitten myydä ilman, että niihin tarvii sitten sitä lainhuutoa hakea. Osakeyhtiön yhtiöjärjestyksessä voi olla sitten näihin irtaillaan myytyihin osakkeisiin sitten etuosto-oikeuspykälä. Etuosto-oikeus voi olla myöskin yhteismetsässä, jos yhteismetsäosuuksia myydään erillään. Ja yhteismetsäosuudet on sitten taas kiinteää omaisuutta, toisin kuin ne osakkeet. Eli ne kuuluu aina johonkin kiinteistöön ja sen takia yhteismetsäosuuskauppa on kiinteistökauppa ja siihen täytyy kaupan vahvistaja olla. Ja se saanto täytyy sitten lain huudattaa maanmittauslaitoksella, kun sellaisia ostaa. No milloin tämmöinen perustetaan, niin yhtymän osaltahan se menee niin, että kun se yhteisesti omistettu kiinteistö tulee omistukseen näiden yhteisten omistajien, silloin se on perustettu ja lainhuuto on haettu niille omistusosuuksille, niin silloin se on oikeasti olemassa se yhtymä. Ja se on sitten verohallinto, joka sitten tämmöisen verotuskiinteistöyhtymän muodostaa. Ja osakeyhtiö on perustettu siinä vaiheessa, kun yhtiö on hyväksytty ja liitetty kaupparekisteriin. Siellä on siis tarkastettu yhtiöjärjestys ja todettu, että pääoma on siinä osakepääomasta, vähintään se 2 500 euroa on siinä rahaa laitettu mukaan ja muuten asiat kunnossa. Ja yhteismetsä sen sijaan perustetaan maanmittauslaitoksen vetämässä yhteismetsän muodostamistoimituksessa, maanmittaustoimituksessa. Ja sitten kun se maanmittausinsinööri on sen toimituksen pitänyt ja siitä on sen toimituksen päätöksestä 30 vuorokauden valitusaika kulunut, niin sen jälkeen maanmittausinsinööri painaa enteriä näppäimistölle ja sillä siirtää sen yhteismetsän tällaiseen kiinteistörekisteriin. Ja siinä vaiheessa, kun tämä kiinteistörekisteri on merkitty, niin siitä yhteismetsästä muodostuu oikeushenkilö. Silloin siihen voi hakea Y-tunnusta sen jälkeen. Mutta siinä on sitten tämmöinen viranomaistyöntöinen malli siinä perustamisessa siten mukana, että Metsäkeskus koolle kutsuu sen ensimmäisen yhteismetsän osakaskunnan kokouksen 3 kuukauden kuluessa siitä, kun se on merkitty kiinteistörekisteriin ja tällä tavalla niin kuin Metsäkeskus avusteisesti se toiminta lähtee sitten käyntiin. Siinä valitaan ensimmäinen hallinto ja yleensä hyväksytään ohjesääntöä ja muuta tarpeellista sille yhteismetsälle siinä toiminnan alkuvaiheessa. Tälleen nämä hallintoasiat. Sitten tuo... Hallinta-asioihin liittyen nyt kun puhutaan, niin täällä oli kysytty sellaista asiaa, että suvun yhteismetsässä, jossa on mukana alaikäisiä, niin mutkistuuko tämä hallinto-osuus paljon? No ei se välttämättä mutkistu, tai siinä niin kauan kun ne alaikäisten nämä yhteismetsäosuus omistukset säilyy ennallaan. Ylijäämä vaan tilitetään sitten omistusosuuksien mukaan. Ja alaikäisillähän huoltajat on alaikäisten huoltajia, kun se 18 täyttää ja sitten sen jälkeen ne itse päättää nämä entiset alaikäiset sitten niissä yhteismetsän kokouksissa niistä omista omien osuuksiensa mukaan niistä yhteismetsän asioista. Et se ei ole muuten ongelmallinen kuin siinä vaiheessa, jos niitä lähdetään oikeasti niitä omistusosuuksia muuttelemaan, niitä yhteismetsäosuuksia kauppaamaan tai aiheuttelemaan muuten. Sitten tarvitaan maistraatin lupa ja se ei ole yksinkertaista sitten enää se. Mutta ei se muuten ylivoimaista ole. No,
tämä pinta-alan kasvattamisasia sitten. Pitäisikö mun vihdoinkin ottaa tuon pointteri käyttöön, niin olisi vähän helpompaa. Lähdetään tästä lainavakuuksista. Niin verotusyhtymässähän yhtymän osuus, sen voi kiinnittää, niin kuin aikaisemmin sanoin. Ja vakuusarvo ei ole välttämättä kovin hyvä, koska ei se pankinjohtaja pidä sitä välttämättä helposti realisoitavana, jos tämmöinen yhtymän osakas sitten rupeaakin taloudellisesti menestymään heikosti ja pitäisi niitä lainoja vakuuksia periä sieltä pois, niin se ei ole niin helppo tämmöisen esimerkiksi sisarustaiden yhtymän yhtä kolmasosaa lähteä pankinjohtaja realisoimaan. Osakeyhtiössä sitten lainavakuus menee helpoimmin näistä. Osakkeet on helppo kiinnittää, mutta siinä tietysti on edellytyksenä se, että sieltä yhtiöstä löytyy sitten sitä reaaliomaisuutta sitä vastaan. Ja yhteismetsällä on sellainen tilanne, että yhteisaluetta ei voi pantata. Sitä yhteismetsän yhteistä aluetta ei voi pantata. Kukaan ei voi pantata järven yhteistä vesialuetta, samaten ei voi sitä yhteismetsänkään yhteisaluetta pantata. Mutta osakkaat voi pantata nämä omat osakaskiinteistönsä luonnollisesti. Ja sitten jos osakaskunnalla on omistuksessa sellaisia kiinteistöjä, joita ei ole liitetty siihen yhteismetsän yhteisalueeseen, niin tällaiset voi se osakaskuntakin kiinnittää luonnollisesti. Mutta näissä suvun yhteismetsissä pankeilla on vähän samanlainen asenne kuin noissa verotusyhtymissä, että se ei se sisarusparven yhden osakkaan omaisuus on niin kovin suuri pankinjohtajan silmissä vakuusarvoltaan. Tilakauppoja sitten, jos lähdetään miettimään, niin mites niissä mennään, niin yhtymässähän on näin, että jos yhtymän osakkaat päättää, jokainen laittaa rahaa vähän lisää ja ostavat lisää metsää, niin siitä syntyy metsävähennysoikeutta luonnollisesti sille yhtymälle. Ja sitten jos tässä uudessa muistetussa tilassa on sitten erilaiset nämä omistussuhteet kuin mitä siinä alkuperäisessä yhtymässä. Jos on niin kuin neljäsosa, neljäsosa, neljäsosa ja sitten onkin niin kuin jotain muuta suhteita siinä, niin silloin siitä tulee toinen yhtymä. Sitten se on erillinen yhtymä, se ei ole enää sama yhtymä. Yhtymän ratkaisee se omistusosuuksien samanlaisuus. Osakeyhtiö saa sitten runsaasti tappiota näissä verovähennysasioissa, ja tämä metsävähennysoikeus ei ulotu osakeyhtiölle. Osakeyhtiö ei voi sitä käyttää. Osakeyhtiö oli aikaisemmin käytännössä lähes poissuljettu vaihtoehto. Se oli erittäin kannattamatonta perustaa metsä omassa osakeyhtiötä, mutta nyt reilu vuosi takaperin on tehty tämä muutos, että varainsiirtovero poistuu tämmöisen apporttina perustetun osakeyhtiön osalta, jos siinä tietyt edellytykset täyttyy. Sekään ei ole ihan yksiselitteistä, mutta jos nyt otetaan näin, että joku haluaa pistää metsää ja perustaa sitä osakeyhtiön, niin tämän metsän siirtäminen omaisuuseränä siihen osakeyhtiön, niin sitä kutsutaan tämmöisellä hienolla sanalla kuin apportti. Eli se on niin kuin sitä varallisuutta, se metsä, jota siihen osakeyhtiöön laitetaan. Tästä joutui aikaisemmin aina maksamaan sen 4% varainsiirtoveroa, vaikka raha ei liikkunut yhtään. Mutta nyt se on mahdollista hoitaa sille, että siinä ei sitä menisi, jos sen oikein taktikoi. Mutta sitten uudelle osakkaalle, jos liittää osakeyhtiö, niin on mahdollista tulla luovutusvoittoveroa, että se ei verovähennysmahdollisuudet eivät kannusta tämän osakeyhtiön omistukseen kovinkaan paljon, vaikka sen verotus muuten alhaisempi onkin. No niin, yhteismetsäosuuksien, vaan kun yhteismetsä ostaa metsätiloja, niin silloin näistä tilakaupoista syntyy metsävähennysoikeus. Ja nyt tämä yhteismetsä, kun ostaa, jos ostaa metsätilan, niin se voi sitten liittää se siihen yhteiseen alueeseen tai jättää osakaskunnan omistukseen erilliseksi kiinteistöksi, jolloin se voidaan sitten myöhemmin pantata se kiinteistö. No sitten toinen mahdollisuus yhteismetsän laajentumiseen on se, että joku liittää metsäänsä siihen yhteismetsään ja saa sitä vastaan yhteismetsäosuuksia.
niin tästä on oikein korkeimman hallinto-oikeuden ennakkopäätös olemassa, vuosikirjapäätös, jossa on todettu, että tässä yhteydessä ei tapahdu saantoa, se omaisuus ainoastaan muuttaa muotoaan. Siitä tulee yksin tai yhteisesti omistetusta kiinteistöstä muodostuu osa yhteistä aluetta. Ja sen takia verohallinto ei ole mukana. Siinä ei tule veroja maksettavaksi siinä tässä liittämisen yhteydessä. Se on ihan hyvä veroetuus. No niin, sitten vähän tilastotietoa tähän. Eli verotusyhtymiä on sellainen 1,5–2 miljoonaa hehtaaria ja 14% metsätiloista. Ja osakeyhtiöitä on niinkin paljon kuin koko maan metsäpinta-alasta 9%. Mutta se johtuu siitä, kun noilla on noilla isoilla metsäyhtiöillä. Metsäomaisuus on osakeyhtiön kautta omistettu. Tosin UPM niitä on myynyt viime vuosina jo muutaman 100 000 hehtaaria, että pienenemään päin on tuo osakeyhtiö omistusosuus maassamme. Suomessa on vuoden 2019 alussa 460 yhteismetsää, tuossa on viime syksyn luku. Ja pinta-ala on hieman päälle 700 000 hehtaaria, joka edustaa 6% tuosta yksityismetsien pinta-alasta. Joo, nyt olisi taas varmaan kysymysten läpikäynti hetki. Eli tässähän tuli paljon asiaa tilakaupoista ja just otsikkona pinta-aloista ja sitten sivuttiin metsävähennystä, niin kysytään vaikka täällä aikaisemmin oli kirjautunut tästä metsävähennyksen hyvittämisestä yhtymän yhdelle osakkaalle. Kiviniemi Havian sivu 196, siellä mainitaan metsävähennys hyödyttää kaikkia osakkaita, mutta tämä epäsuhta voidaan korvata tarvittaessa osakkaiden kesken. Niin keskinäisellä sopimuksellako? Joo, kyllä siinä pitää sitten niin kuin tehdä sitä sopimus. Verotuksellisesti sitä ei voi oikaista. Se menee tasan se metsävähennyksen hyödyntäminen sitten kaikille siinä yhtymässä. Joo, ja sitten näihin tilakauppoihin liittyen oli kysymys, että voidaanko yhteismetsän osuus myydä ilman tilan myyntiä? Voin. Se on silloin, puhutaan erillään myydystä yhteismetsäosuudesta. Yhteismetsän osakaskunnan ohjesäännössä voi olla tämmöinen luovutusrajoitus, että tiettyä määrää pienempää osuutta ei saa myydä eikä itsellensä pidättää. Niin tämmöinen rajoite tietysti voi olla olemassa siinä rasitteena, mutta periaatteessa sen voi myydä. Ja sitten jos siinä yhteismetsän osakaskunnan ohjesäännössä on etuosto-oikeus, niin osakaskunta voi käyttää tätä etuosto-oikeutta silloin tämmöisen erillään myydyn yhteismetsäosuuden kaupasta, eli lunastaa sen itselleen kaupassa sovituin ehdoin. Mutta jos myydään koko yhteismetsän osakastila, kaikki ne yhteismetsäosuuksine, niin siihen ei sovelleta tätä etuosto-oikeuspykälää. Joo, ja tämä nyt ei oikeastaan liity varsinaisesti pinta-alan kasvattamiseen, mutta mitenkäs suhtaudutaan tällaiseen, että kun yhteismetsissähän on saattaa olla pinta-alassa myös vuokralle annettuja peltoja, niin miten yhteismetsässä tulisi ottaa huomioon vuokralle annetut pellot? No, ne vaikuttaa siihen yhteismetsän tuloksen tekemiseen lähinnä ja sitä kautta yhteismetsäosuuden arvoon. Mä näen, että muuten niitä yhteismetsä voi myydä niitä pois sitten, jos toteaa, että ei me haluta enää pellonvuokrausbisnestä pitää, mutta se, että niitä ei voi olla paljon kuitenkaan, se on se selkein asia, mikä tässä nyt täytyy muistaa. Eli yhteismetsän päätarkoitus on harjoittaa kestävää metsätaloutta, ja sen takia Maanmittauslaitos ei esimerkiksi muodosta sellaisia yhteismetsiä, jossa pantaisiin vaikka 100 hehtaaria, jos olisi 50 hehtaaria peltoa ja 50 hehtaaria metsää, niin ei onnistu. Siinä näkee heti jokainen, että se maatalouden harjoittaminen on suurempi talouden erää kuin se metsätalouden harjoittaminen. Mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. No niin, sitten tilintarkastus ja verotus. Verotusyhtymässä ei ole tilintarkastusvelvollisuutta, jos ei sitä erikseen haluta osakkaiden toimesta. Mitään tilintarkastuspakkoa ei ole, laki ei siihen velvoita. Mutta sitten tilintarkastuslainsäädäntö ulottuu sekä osakeyhtiöön että yhteismetsään. Ja niissä on hieman erilaiset, mutta
mutta periaatteessa samantyyppiset. Eli on tietty minimi varallisuusmäärä, bisneksen tekotaso, minkä jälkeen se tilintarkastusvelvoite laukeaa päälle. Ja osakeyhtiössä se tilintarkastusvelvoite tulee, jos tase on yli kaksi, siis jos kaksi täyttyy noista kolmesta ehdosta. Jos näistä kolmesta ehdosta kaksi täyttyy, siis tase yli 100 000, liikevaihto yli 200 000 euroa vuodessa tai työntekijöitä yli kolme. Jos kaksi näistä täyttyy, niin sitten napsahtaa se tilintarkastusvelvoite päälle. Yhteismetsässä taas on sitten sillä tavalla, että jos liikevaihto tai sitä vastaava tuotto on kahtena peräkkäisenä vuonna, vähintään 200 000 euroa vuodessa, niin sitten laukeaa tilintarkastusvelvoite. Ja joillekin yhteismetsillä on tämmöinen toiminnantarkastaja määräysohjesäännössä, se on semmoinen maallikkotarkastaja, ei virallinen tilintarkastaja, niin joissakin sitä käytetään, ei se pakollinen ole se. Arvonlisävero on hyvin samanlainen kaikilla, eli yhtymässä, kuten normaalisti tavallisilla yksityisillä metsäomistajilla, arvonlisäverovelvollisuushan tulee päälle sitten, jos se metsätalouden tulos on vuositasolla vähintään 10 000 euroa. Ja silloin laukeaa tämä verotili ja muistiinpanojen tekemisvelvollisuus. Osakeyhtiössä normaali alaraja on sama 10 tonni, mutta siellä pitää sitten siirtyä tämmöiseen kuukausi-ilmoitusmenettelyyn, mikäli se liikevaihto ylittää 50 000 euroa vuodessa. Ja poikkeava ajanjakso voi hakea sitten se on 3 kuukautta tuossa välillä sitten, tai neljännesvuosittain. Ja sitten yhteismetsässä on sama 10 tonnin alaraja, ja kalenterivuosittain on se ilmoitus tehtävä, mikäli se liikevaihto on enintään 30 000 euroa vuodessa. Ja sitten 30 50 000, jos se siihen väliin sattuu, niin se on sitten neljännesvuosittain, ja jos liikevaihto on 50 000 euroa vuodessa, niin kuin se melkein kaikilla yhteismetsillä on, niin se on sitten kuukausi-ilmoittelun piirissä tuo arvonlisävero ilmoitusmenettely. No, alkupääomaa sitten tässä perustamisvaiheessa, niin sitähän ei vaadita yhtymässä muuta kuin sen, että se yhteisesti omistettu kiinteistö. Ja tuossa osakeyhtiössä täytyy olla sitten vähintään 2500 euroa, tai sitten siinä apporttiomaisuutena vähintään sen verran, jos ei rahaa, niin muuta varallisuutta sitten. Ja yhteismetsässä ei vaadita mitään alkupääomaa, toki siinä pitää olla sitten sitä metsää. Yhteismetsähän perustetaan kiinteistöistä, siitä tulee kiinteistöille yhteisesti kuuluva alue. Ja kun siihen ei panna alkuvaiheessa yhtään rahaa, niin ensimmäinen tehtävä useilla yhteismetsillä perustamisvaiheen jälkeen on mennä tekemään puukauppaa, jotta sinne yhteismetsään saadaan edes vähän rahaa tilille sitten alkuvaiheen juokseviin menoihin, mitä sitten väistämättä syntyy. Mitenkä tämä puunmyyntitulojen ja muiden tulojen verotus käyttäytyy sitten, niin verotusyhtymällä on tämä puukauppakohtainen ennakkopidätys, kuten tavallisella yksityisellä metsänomistajallakin. Mutta sitten osakeyhtiö ja yhteismetsä ovat molemmat ennakkoperintämenettelyssä, joka tarkoittaa sitä, että edellisvuosien tuloksen perusteella verohallinto laskee, että arvioi, että paljonko tälle osakeyhtiölle tai yhteismetsälle seuraavana vuonna tulee verotettavaa tuloja, ja lätkäisee sitten ne ennakkoverot maksettavaksi, ja näin se verotus hoituu siellä. Se näistä. Joo, tuossa tuli tähän liittyen kysymys, että onko tuosta jotain nyrkkisääntöä, milloin voidaan todeta, että päätoimisesti harrastetaan metsätaloutta? Eli esim. Jos 20% pinta-alasta on peltoa ja 80% metsää. Joo, ei siinä. Se on se maanmittausinsinööri, joka siinä yhteismetsän muodostamisvaiheessa sen ratkaisee. Ja tuommoinen 20-80 kuulostaa siltä, että ei se insinööri välttämättä
lähde yhteismetsää perustamaan. Tokihan siihen vaikuttaa sekin, että onko se metsä pelkkää taimikkoa vai onko se tasaisesti eri ikäluokkia sisältävää metsää, jolloin sitä on tulossa hakkuutuloja. Mutta kyllä hyvin varovaisia on maanmittausinsinöörit siinä, että ne ei anna isoja peltoalueita niihin yleensä liittää. Että niin kuin usein sanovat, niin semmoisia metsäalueiden keskellä olevia pienempiä peltoalueita, niin kuin ei niitä kannata erikseen sieltä paaluttaa tai merkitä erikseen niin kuin kiinteistöksi, niin ne yleensä saa mennä sitten siihen. Että tämä on se periaate pääosin maanmittauslaitoksella. Joo, ei muuta tähän aiheeseen, jatketaan vaan. Okei. Sitten tämä osakkeen ja osuuden arvo, luovutus ja voitot, verotusyhtymässähän sen metsän arvo on sen hankinta-arvo. Ei ole mitään tarvetta laskea muuta niin kuin vuosittain erillisiä arvoja, ei verohallinto eikä mikään muukaan sitä vaadi. Ja luonnollisesti sitten, kun vapailla markkinoilla, jos sitä yhtymäomistusosuutta myydään, niin sille muodostuu sitten myyntiarvo, ja se on sitten myyntiarvo. Hankinta-arvo ja myyntiarvo on kaksi selkeää arvoa siinä. Hankinta-arvo voi sitten olla, jos nyt on vaikka kuolinpesän jakamisesta kysymys, kuolinpesän metsäomaisuus muodostetaan yhtymäksi, niin silloin se on sitten se perukiiden arvo sitten siinä, mikä määräytyy siihen hankinta-arvoksi. Osakeyhtiössä sitten se taseen nettovarallisuus jaettuna niiden osakkeiden lukumäärällä määrittää sen osuuden, eli osakkeen arvon. Eli varat minus velat ja jaettuna osakkeiden lukumäärä, niin sellainen matemaattinen yksinkertainen kaava siinä on. Ja se metsän hankinta-arvo täytyy siellä taseessa sitten olla. Mutta yhteismetsäosuuden arvon määrittäminen on sitten niin sanottu akateeminen kysymys, eli siihenpä ei olekaan ihan yksiselitteisen selkeää vastausta. Niitä on monenlaisia noita määritystapoja siinä. Maanmittauslaitoksesta löytyy, tai maanmittauslaitoksen nettisivuilta löytyy semmoinen julkaisu kuin yhteismetsäosuuden arvo. Tarvii, kun nämä sanat kirjoittaa Googleen yhteismetsäosuuden arvo, niin ensimmäiseksi osumaksi taitaa tulla tämä Esa Ärölän kirjoittama opus siitä, miten yhteismetsäosuuden arvon määrittämistä lasketaan siinä. Voi käyttää näitä summa-arvomenetelmiä, tuotto-arvomenetelmiä, sitten voidaan tilinpäätöksestä katsoa viimeisten vuosien tuloksia ja sitä kautta johtaa yksittäisen yhteismetsäosuuden arvoa. Siinä on monia eri tapoja. Ja sitten tässä on taas muistutus siitä, että se metsä ei kuulu siihen taseeseen, paitsi ne osakaskunnan omistamat erilliset kiinteistöt, metsäkiinteistöt, jos niitä on. Tämän omaisuuden myynti sitten, myynnissä, mitenkä siinä arvot ja verot määräytyy, niin yhtymäosuuksiahan useimmiten yhtymäosuudet myydään sisarusten kesken tai sukulaisten kesken toisille. Joku lunastaa toisen pois sieltä ja sovitaan se arvo ja näin. Siinä on sitten ihan normaali luovutusvoittoveromenettely luonnollisesti, eli luovutusvoitto siltä osin, kun se jää alle 30 000 euroa, niin se on 30% se luovutusvoittoveron määrä, ja sitten sen ylittävältä osalta se on sitten se 34%. Ja tämä luovutusvoittoveron laskenta on normaali tapa myös tuossa osakeyhtiön osakkeiden kaupassa, mutta siellä se on sitten tämä yhteisöverokanta, joka on siis se 20% tänä päivänä, niin se on sitten siinä se luovutusvoittoveron määrä. Eli onhan se selvästi pienempi kuin yhtymässä. Mutta osakeyhtiöllä ei ole oikeutta sitten näihin hankintameno-olettamiin, eli se täytyy vaan se osakkeen hankinta-arvo ja sitten myyntiarvo, niin niistä erotus ja siitä sitten luovutusvoitto. Normaalit luovutusvoittoveron laskentamenettelyt on voimassa myös tuossa yhteismetsässä, mutta siellä luovutusvoittovero on se yhteismetsän kiinteä verokanta, eli 26,5%. Ja se yhteismetsän
Metsävähennys, se tota, tai siis tässä, jos palataan sen verran tähän takaisin, tässä tuota, yhtymäosuuksissa on sellainen miina sitten aina, että jos nämä yhtymäosuuskaupat ei olisi tapahtunut sitten niin sanotusti lähisukulaisille luovutusvoittoveroa vapaasti, niin sitten se käytetty metsävähennys tuloutetaan sieltä ja siitä joutuu maksamaan samanlaista luovutusvoittoveroa. Yhteismetsässäkin näin käy, jos se yhteismetsä myy sitä metsää, josta tätä metsävähennystä on käytetty, niin pois. Mutta normaalisti hyvin ani harvoin yhteismetsät sellaisia myy, niin se ei yleensä realisoidu tuo peikko tuosta sitten. Sitten tilikauden voitto. Se laskennallinen voitto, niin sehän tai tappio, niin se jaetaan yhtymässä niiden yhtymäosakkaiden omistusosuuksien mukaisesti heille omassa verotuksessaan verotettavaksi. Osakeyhtiössä voidaan jättää tämä yhtiön tämä tilikauden voitto verojen jälkeen tai jakaa sitten omistajille osinkona. Ja osakeyhtiössähän monesti tätä yhtiön varallisuutta kasvatetaan riippuen siitä omistuspohjasta ja periaatteesta, millä osakeyhtiö haluaa yhtiökokouksen mukaan omaisuuttaan käsitellä, niin sen mukaan menetellään. Mutta osakeyhtiössä on varsin tyypillistä, että sitä jätetään sinne yhtiön kassaan sitä, eikä jaeta osinkoina osakkaille niin runsaasti välttämättä. Yhteismetsässä sitten tämä ylijäämä, vuosittainen ylijäämä, niin se voidaan jättää myöskin. Jos osakaskunnan kokous niin päättää, niin voidaan jättää jakamatta osakkaille ja silloin se tulee sijoittaa, niin kuin yhteismetsälaki sanoo, tuloa tuottavalla ja turvallisella tavalla. Eli yhteismetsän ylijäämää ei voisi ihan riskipörssiosakkeisiin sijoittaa, vaan se täytyisi vähän muuten pistää tuottamaan jossakin muussa sijoitusmuodossa. Ja sitten usein yhteismetsät jättää ylijäämää jakamatta sen takia, että pystytään sitten ostamaan lisää maata ja on sitten kassaa sitä varten, jos sellainen tilanne tulee vastaan. Mutta normaalitilanteessa, korostan normaalitilanteessa yhteismetsissä, normaalitilanne yhteismetsillä on se, että ne ylijäämät jaetaan sitten osakkaille, kun osakaskunnan kokouksen jakopäätöstä tehdään. Yhteismetsässähän tämä menee sillä tavalla, tämä asia, että ensin täytyy ottaa sieltä tuloksesta sen metsän hoitoa ja muuta osakaskunnan menoja vastaava rahamäärä sieltä niin kuin talteen ja vasta sitten voidaan sitä ylijäämää jakaa osakkaille. Tilikauden tappio sitten jaetaan osakkaille verotettavaksi yhtymässä hyvin selkeästi. Ja osakeyhtiössä se voidaan kuitata 10 vuoden ajan sen tulolähteen tuloksesta, josta se on syntynyt. Osakeyhtiöllähän voi olla tämmöistä elinkeinotulolähdettä tai sitten jos siellä on metsää, niin maatalouden tulolähdettä. Ja sama koskee yhteismetsääkin, että sen tulolähteen tappiosta se voidaan kuitata, mistä se on sitten syntynytkin. Oliko Sanna tähän kysymyksiä? Tähän väliin voitaisiin käsitellä tämmöinen kysymys, eli jos yhteismetsässä on esim. neljä osakasta ja kolme heistä haluaa myydä osuutensa, niin voiko yksi osakas lunastaa esim. 2 hehtaaria itselleen ja laittaa sitten loput myyntiin? Yhteismetsässä ei tätä niin kuin metsää myydä, se yhteismetsä on sellaisena kuin se on. Et sitten ainoastaan nämä yhteismetsäosuudet, niiden välisistä kaupoista niin kuin on kysymys silloin, kun lähdetään niin kuin toisia ostamaan ulos sieltä tai joku laajentaa omistusosuuttaan siinä yhteismetsässä. Et yhteismetsä ei käyttäydy sillä tavalla, että sieltä osakkaat saisi niin kuin halutessaan, kun ne lähtee pois, niin ottaa vaikka 10 hehtaaria mennessä sitä maata. Se ei toimi niin. Yhteismetsälaissa on toki semmoinen takaporttipykälä olemassa, että osakaskunnan ohjesäännössä siinä voi ottaa sellainen määräys, että jos joku haluaa sen yhteismetsäomistuksen omistusosuuttaan,
niitä osuuksiaan vastaavan arvon verran metsää sieltä itselleen pois, haluaa niin kuin lähteä pois siitä yhteismetsästä maata mukanaan, osakaskunnan kokouksessa tämmöinen sopimus täytyy käsitellä, ja sitten täytyy vähintään 3/4 määräenemmistöllä kannattaa ennen kuin se onnistuu. Ja sitten jos tämmöinen osakas lähtee pois sieltä, niin hän joutuu luonnollisesti lohkotuttamaan sen pinta-alan ja maksamaan siitä lohkomiskulut itse, että se on sellainen menettely. Et se on äärimmäisen harvinainen, hyvin poikkeuksellinen menettely yhteismetsässä. Selvä juttu. Sitten tähän just kirjautui tällainen kysymys, että miten se olikaan, voiko yhtymästä myydä osuutensa verovapaasti lähisukulaiselle? Joo, niitä tulee kohta. Selvä juttu, niin siitä lisää tulossa vielä hetken päästä. Jatkakaamme sinne suuntaan. Sinne suuntaan, joopa. No niin, ylijäämän jako ja sen verotus, niin tässä on vähän toistoa osittain. Tai tämän kuvan niin kuin vaikea sanoma on tuossa keskimmäisenä, eli se on tuo osakeyhtiö. Tuon yhtymän osalta, niin mä voisin käydä tämän nyt näin, että käydään nämä sarakkeet, koska tämä on helpoin käydä tämän kuva näin, niin verotusyhtymän osalta ylijäämä jaetaan osakkaille heidän verotuksessaan verotettavaksi, niin kuin olen monta kertaa jo sanonut, sitten siitä ei ole mitään ennakkoperintää, ja ei ole myöskään mitään osinkotuloverotusta. Yhteismetsässä se jaetaan se ylijäämä sitten osuuksien mukaan osakkaille, eli niiden osakaskiinteistöjen omistajille, joita osakkaiksi kutsutaan, sen yhteismetsän maksamien verojen jälkeen ilman veroseuraamuksia osuuksien mukaan. Ja siitä ei tule osakkaalle veroa, ei ole ennakkoperintää eikä myöskään muuta verotusta, koska se yhteismetsä on verot jo maksanut. Mutta sitten miten tämä osakeyhtiön osinkojen verotus on, niin tämä on sitten vähän hankalampi homma, ja minä en osaakaan tätä ihan täysin, mutta pääpiirteet siinä menee näin, että se ylijäämä jaetaan siis osinkoina verojen jälkeen osakeyhtiössä, ja sitten tämä on hankala tämä, että miten nämä listaamattomat ja listatut pörssiyhtiöt, miten siinä käyttäytyy tämä osinkojen verotus. Nyt täytyy muistaa, että osakeyhtiössä on se yhteisövero, eli tämä vero, kun on se tuloksenteosta maksettu se vero, niin se on aina se 20% on se yhteisöverokanta. Mutta sitten nämä osingot, niin ne on osittain verovapaita. Ja se, miten ne on verovapaita, niin se on luettuna tässä. Ja listaamattomassa yhtiössä voi neljännes osingoista olla sitten verollista ja 75% veroa vapaata 150 000 euroa asti. Ja sitten kun siihen otetaan tämmöinen, että se on laskettuna osakkeen 8% matemaattiselle arvolle laskettuun tuoton mukaan, niin eihän tästä ota kukaan niin kuin heti selvää, mitä tämä tarkoittaa, mutta näin se määräytyy kuitenkin. Ja sitten tämä raja, niin se lasketaan 150 000 niin kutakin osakasta kohti. Ja sitten listaamattomassa yhtiössä tämä ennakkopidätys sitten siitä osingosta on 7,5% 150 000 euroa asti, kun sitä maksetaan, ja sitten 27% sen ylittävältä osuudelta. Mutta sitten jos niitä osinkotuloja on yli 150 000 euroa, niin sitten 85% siitä osingosta on veroalaista pääomatuloa ja 15% verovapaata. Ja pörssiyhtiössä, eli listatuissa yhtiössähän kaikki osingot menee niin kuin näin verotettavaksi. Eli tämä on vähän hankalampi tämä osakeyhtiön osinkoverotus, mutta noin se menee. Sitten mennään eteenpäin sukupolven vaihdoksiin. Ja nyt tullaan siihen kysymykseen, että missä se on se verovapausraja näillä. Ja verotusyhtymässä on niin, että niiden
Yhtymäosuuksien myynnissä on ihan normaali luovutusvoittoveromenettely, kun myydään ulkopuolisille. Ja siellä on sitten nämä hankintameno-olettamat käytössä, eli yli 10 vuotta omistetulla se on 40%, alle 10 vuotta omistetussa se on 20% se hankintameno-olettama, joka vähennetään siitä sitten, jos ei pysty muuten niin kuin määrittämään, että mikä se hankintahinta oli. Silloin käytetään tämmöistä hankintameno-olettamaa sen luovutusvoittoveron laskennassa. Oli jo aikaa tätä sen tarkemmin käsitellä, mutta pääpiirteittäin näin. No, sitten tämä verovapaa myynti, kun Suomessa on muutamia omistuseriä, jotka voi myydä verovapaasti. Oman asunnonhan saa myydä verovapaasti, jos siis sen asunnon myynnin luovutusvoittoa ei veroteta, jos olet asunut 2 vuotta siinä asunnossa ja myyt sen sitten kalliimmalla kuin olet ostanut, niin silloin sulla ei tule luovutusvoittoveroa maksettavaksi. Ja toinen tämmöinen poikkeus on sitten nämä metsäomistuksen lähisukulaisuusmyynnit ja niiden luovutusvoittoverovapaus. Eli jos se myyjä nyt sitten myy kalliimmalla kuin mitä hän on sitä saanut itselleen sitä metsää, niin hänelle ei tule sitä luovutusvoittoveroa maksettavaksi, jos se ostaja on lähisukulainen ja tämä myyjä on omistanut se vähintään 10 vuotta tai saanut 5 vuotta sitten vaikka perintönä ja edellinen omistaja on omistanut sen yli 5 vuotta, niin silloinhan siinä täyttyy tämä vastikkeellisen saannon 10 vuoden sääntö. Mutta se verovapaus koskee ainoastaan näitä tilanteita, jos ostaja on lähisukulainen ja tuossa listassa on niin kuin tarkemmin sanottu, että mitkä on tässä yhteydessä tarkoitettuja lähisukulaisia. Ja ne on sitten lapsia tai muita rintaperillisiä, lapsi yksin tai sen lapsen puolison kanssa, jos ne on ostajia. Jos on joku muu lapsi, ottolapsi, niin silloin on. Tai sitten jos myy veljelle, siis sisaruksille, velipuolelle, siskopuolelle, niin näissä tilanteissa. Eli jos myy veljen pojalle tai siskon tytölle tai omille vanhemmilleen, niin silloin luovutusvoittoverovapautta ei ole. Tämä on hyvä huomata tämä sääntö tässä. Osakeyhtiössä sitten tämä luovutusvoittoveromenettely on samanlainen, normaali, kun ulkopuoliselle myydään. Ja kauppahinnasta vähennetään se hankintahinta ja sitten pääomaverokanta 30 000 euron jälkeen 34% ja siihen saakka 30%. Ja hankintameno-olettama on käytössä vain yksityishenkilöille, ei osakeyhtiöille näissä osakeyhtiön osakekaupoissa. Myyjälle se on sitten verovapaa, jos myydään 10% tai enemmän osakkeiden kokonaismäärästä. Ja sitten myyjä on omistanut sitten vähintään 10 vuotta. Ja sitten ostaja on samanlainen lähisukulainen kuin täällä yhtymäpuolellakin. Eli lapset ja sisarukset käytännössä. Yhteismetsässä sitten edelleen normaali luovutusvoittoveromenettely, kun myydään ulkopuoliselle. Ja siellä on samanlainen hankintameno olettaman kuin tässä täällä yhtymässäkin 20 ja 40% 10 vuoden saumakohdasta laskettuna. Ja verovapaa se on sitten, jos myydään niitä yhteismetsäosuuksia ja ne osuudet on ollut sitten vähintään tämän myyjän omistuksessa vähintään 10 vuotta, tai sitten jos ne on liitetty yhteismetsän osuuksia vastaan muutama vuosi sitten, mutta sitä ennen ollut yhteen lasketusti niin yli 10 vuotta molemmat yhteensä nämä liitetty aika, että sitä edeltävä omistusaika, niin silloin myöskin on tämä luovutusvoittoverovapaussäännös olemassa. Ja täytyy olla sitten samanlainen lähisukulainen niin kuin täällä, eli lapset ja sisarukset. Näin tämä menee tämä homma. Joo, tässä tuli tähän liittyen kysymys, että miten verotetaan yhteismetsän osuuden lahja lapselle?
Siinä on ihan normaalit lahjaverosäännökset. Se on kiinteä omaisuuden lahjoitusta ja sille täytyy määritellä käypä arvo. Ja totesin, lahjakirjassa sitten on hyvä mainita se sille määritetty käypä arvo, että lahjoitan sille ja sille näin ja niin monta yhteismetsäosuutta ja vaikka sitten koko osakaskiinteistön, jos näin on, että siinä osakaskiinteistön kaikki yhteismetsäosuudet menee samalla, niin sitten siihen vaan sitten se arvo ja sitten se toimitetaan verohallinnolle, se lahjakirja ja verohallinto sitten katsoo, että ottaako se siihen arvioon ja määrää sitten lahjaverot sen mukaisesti, että siinä on ihan normaalit lahjaveroseuraamukset. Joo, ja sitten tässä tuli itse asiassa vielä tuohon viime diaan liittyen kysymys, että voiko yhteismetsä jakaa ylijäämää sen mukaan, mitä osakkaat tekevät töitä, esim. Raivaus? Ei. Tämä on ihan selvä. Ei. Siis yhteismetsässä ylijäämä täytyy aina jakaa yhteismetsäosuuksien mukaan. Se ei käy päinsä, että joku osakas sanoo, että minä voisin siltä metsätien päästä vaikka harventaa sen 3 hehtaarin taimikon ensi kesänä, että saisinko minä ensi vuonna sitten vähän enemmän sitä ylijäämää vasten, että se ei käy päinsä. Että kyllä se täytyy mennä osuuksien mukaan. Hyvin yksiselitteisesti näin. Palaan vielä näihin sukupolvenvaihdoksiin silleen, että yhteismetsäosuuksissa esimerkiksi monesti taktikoidaan silleen, että tämä verovapaa lahjoitettava omaisuus on sillä tavalla, että kuka tahansa saa kenelle tahansa lahjoittaa joka kolmas vuosi 4999 euroa ilman, että sille lahjan saajalle tulee siitä lahjaveroseuraamusta. Eli 5 tonnia on se raja. Ja metsäomaisuuden siirrossa on sille jotkut taktikoineet, että näitä yhteismetsäosuuksia on sitten vähän sen mukaan arvotettu ja lahjoitettu sitten lapsille, että tätä kautta saatu siirrettyä pikkuhiljaa verovapaasti sitä omistusta toiselle tai kolmannelle sukupolvelle. Sitten mulla olisi vielä 2 diaa tässä jäljellä, vähän etuja ja haittoja, semmoista tiettyä pohdintaa näistä omistuksista. Nämä ei ole yksiselitteisiä, mutta jonkunlaista tarkastelua kuitenkin. Ja tällä vähän niin kuin summataan myöskin sitä, että jos näitä nyt vertaa sitten, että mikä kenellekin on hyvä, kelle sopiva ja näin, niin tästä saa vähän itsellensä vertailupohjaa siihen. Verotusyhtymässä on etuina se, että metsävähennys on aina niissä yhtymäosuuskaupoissa tulee. Siis jos sisarukset on vaikka perustanut kuolinpesän, useastihan kannattaa tehdä niin, että kuolinpesäosuuksia ei kannata myydä vielä kuolinpesän sisällä, vaan purkaa se kuolinpesä ja muodostaa yhtymä. Ja sitten siitä metsästä, kun muodostetaan yhtymä, niin sen jälkeen nämä yhtymäosakkaat sitten suorittaa sen omistusjärjestelyn niin sanotusti loppuun saakka. Eli jos nyt ajatellaan esimerkiksi vaikka on, että on kolme osakasta kuolinpesässä ja tasavahvoja ja 2 niistä sitten myy osuutensa sille yhdelle, niin tällähän sitä yhdestä tulisi yksin omistaja siinä, ja hän saisi sitten tässä yhtymäosuuksien kaupoissa nämä metsävähennysoikeudet itselleen. Se kannattaa taktikoida monesti näin. Eli yhtymän suuri vahvuus on tämä, että metsävähennys on näissä osuuskaupoissa mukana. Metsälahjavähennys on myös mahdollinen yhtymässä. Ja yrittäjävähennys ulottuu yhtymään luonnollisesti. Ja sitten päätöksenteon osalta se on vahva silloin, kun ollaan yksimielisiä, mutta sitten kun ei ole, niin sitten ollaan kaukana vahvuudesta. Sukupolvenvaihdoksessa yhtymän houkuttelevuus on se siinä, että se on varsin vähän byrokraattinen tapa hoitaa niitä omistusjärjestelyjä siinä siirtymävaiheessa, kun vanhemmilta lapsille siirretään metsäomaisuutta esimerkiksi. Ja ne omistusjärjestelyt on sitten helppo tehdä. Toki siinä pitää kauppakirjat ja lahjakirjat tehdä ja lainhuudattaa ne saannot ja niin poispäin, mutta kuitenkin. Riskit hajautuu sitten omistusosuuksien suhteessa tässä yhtymässä, jos sitä nyt etuutena voi sitten pitää. Etuna voi pitää. Sitten osakeyhtiössä on etuna se, että se on tämä yhteisövero. Kun se on 20%, niin se on edullisin näistä veroprosenteista,
mutta täytyy luonnollisesti muistaa, että se on vain osa totuus siitä kokonaisverotuksesta. Että sitten kun sitä osinkoja lähdetään jakamaan, niin osinkotulojen verotus, joka on aikaisemmin selostamani omituisen oloinen systeemi, mutta hankalasti omaksuttava, mutta kuitenkin osingoista joutuu sitten veroa maksamaan. Sitä onkin laskeskeltu, että tämä osakeyhtiö ja yhteismetsä menee verotuksellisesti suunnilleen tasaveroisiksi, mutta osakeyhtiö sitten häviää noissa muissa verovähennyksissä, jotka seuraavalla sivulla sitten näkyy. Osakeyhtiössä on näppärää tämä varojen kartuttaminen, se on sen etu. Ja yhteismetsäetuus on, etu on se, että siinä on kiinteä 26,5% tämä verokanta. Se on kaikessa tulossa sitten kiinteä. Ja se veroton ylijäämä jako niille osakkaille, se on tosi iso etu. Mä tiedän monia yhteismetsäosakkaita, jotka on tavattoman tyytyväisiä siihen, että se yhteismetsä hoitaa ja hallinnoi sitä metsää ja he saa kerran 2 vuoteen verottomasti ylijäämää sieltä tilille, niin ei sen vaivattomampaa metsän omistusmuotoa käytännössä voi ollakaan paljon. Yhteismetsässä on käytössä metsävähennysoikeus silloin, kun kiinteistö ostetaan yhteismetsänä. Päätöksenteko tosiaan toimii, kun se on yksimielistä, niin kuin mä kävinkin tämän läpi, mutta osakeyhtiö ja yhteismetsän käyn vielä tässä. Eli päätöksenteko on osakeyhtiössä sille, että yksinkertainen enemmistö riittää ja samaten yhteismetsässä. Eli nämä osakeyhtiö ja yhteismetsä peittoaa tämän verotusyhtymän kyllä päätöksenteon joustavuudessa tässä mielessä. Osakeyhtiössä on sitten nämä sukupolvenvaihdokset, niin osakkeiden omistuksen siirtojen kautta, niin se on helppo ja metsä säilyy ehjänä koko ajan. Kokonaisuutena. Samaten yhteismetsässäkin yhteismetsäosuuksia on helppo käsitellä, eikä kiinteistöä tarvitse pilkkoa. Riskeissä sitten rajoitettu taloudellinen riski osakkaille ja kasvu menee yhtiön piikkiin on osakeyhtiötä. Ja yhteismetsässä on samaten riskit sillä tavalla, että yhteismetsä on erillinen oikeushenkilö ja yhteismetsän osakkaat eivät vastaa sen yhteismetsän sitoumuksista ja sen takia se on niille yhteismetsän osakkaille riskitöntä. Ja yhteismetsässäkin se omaisuus, kun se on samoissa kirjoissa ja kansissa, niin se tavallaan ajanuttaa sitten sitä tai kokoaa sitä omistusta ja sillä tavalla vähentää riskiä. Sitten katsottaisiin haittoja. Haittoja vielä. Tämä nyt on sitten tämä viimeinen kuva. Ja verotusyhtymän osalta, puhutaan nyt Kemera, käsitellään tämä Kemera-rivi tästä vaikka ensin yhtymässä, niin verotusyhtymät on Kemera-kelpoisia, ne saa sen Kemeran käyttöön. Mutta siinä on se, että sitten pitää valtuuttaa joku, koska siellä on se yksimielinen päätöksentekovelvoite, niin joku pitäisi aina valtuuttaa sitten niitä asioita hoitamaan, ja tuen haku vaadittaisiin yleensä, että vähintään 1/4 niistä omistajista olisi siinä valtuutuksessa takana. Kemera-tukien hakemisessa. Kemera tarkoittaa siis kestävän metsätalouden rahoituslain mukaisia tukia näihin taimikonhoitoihin ynnä muihin metsänhoito- ja perusparannustöihin. Osakeyhtiö on sitten Kemera-tukikelpoinen vain, jos metsätalous on siinä osakeyhtiön yhtiöjärjestyksessä ensimmäisenä listattu toimialaksi. Sillä on merkitystä, miten patentti- ja rekisterihallituksessa se osakeyhtiön muoto on määritelty. Se, mikä listassa on aina ensimmäisenä, niin se on päätoimiala. Ja jos osakeyhtiöllä ei ole metsätalous päätoimialana, niin se ei ole Kemera-kelpoinen sitten. Toinen ehto on sitten se, että ne omistajat täytyisi olla luonnollisia henkilöitä sitten myöskin. Yhteismetsä on Kemera-kelpoinen, jos niistä yhteismetsäosuuksista yli 50% on yksityishenkilöiden omistuksessa.
Käsittääkseni kaikki yhteismetsät Suomessa on tällaisia. Yhteismetsäosakkaana voi olla metsähallitus, jonkun firma tai seurakunta, mikä tahansa yhteisö, mutta ne on yleensä ja ovat aina käytännössä vähemmistöosakkaita. Sitten nämä verotushaitat tuossa verotusyhtymässä on se, että siellä on vähän korkeampi tuo verokanta. Se on vaan korkeampi. Vaikka ottaisiin sen yrittäjävähennyksenkin huomioon, niin siitä huolimatta tämä verokanta jää korkeammaksi. Se on 30%, 34% ja 30 000 euron kohdalla tuo porrastus lähtee nostamaan. Että se yrittäjävähennys pudottaa tämän 30%, se on 28,5%. Ja tuo 34% on käytännössä 32,3%. Se on 1,7% pudottaa sitä. Osakeyhtiössä on sitten nämä, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin pitkä lista näitä, mihinkä osakeyhtiö ei ole oikeutettu. Ei ole oikeutettu siihen menovaraukseen eikä tuhovaraukseen, mihin nämä kaksi muuta on oikeutettu. Se ei ole oikeutettu yrittäjävähennykseen eikä hankintatyön verovapauteen. Osakeyhtiössä ei voi tehdä metsälahjavähennystä mitenkään. Ja isoin haitta on ilman muuta tämä metsävähennysoikeuden puuttuminen. Sen takia osakeyhtiöt ei pärjää näissä metsäkiinteistökauppamarkkinoilla oikein, kun ne ei saa sitä metsävähennystä siitä maksamastaan kauppahinnasta vähennettyä. Vanhojen omistajien metsävähennys umpeutuu, kun jos niitä siirretään osakeyhtiöön ja siitäkään ei saa mitään niin kuin hyötyä sitten siltä osin. No, yhteismetsä on sitten verotuksessa, kun siellä on se kiinteä 26,5% yksikköä, niin se on edullisempi kuin tämä yhtymä. Mutta yhteismetsä häviää yhtymälle siinä, että siinä ei ole yrittäjävähennystä eikä metsävähennysoikeutta näissä yhteismetsäosuuskaupoissa. Tämä, että osuuskaupoissa ei ole metsävähennysoikeutta, niin se on niin kuin isoin tappio verrattuna tuohon yhtymään. Se, että yhteismetsällä ei ole tätä yrittäjävähennystä, niin sitähän kompensoitiin sillä tavalla, että yhteismetsän verokantaa pudotettiin 1,5% tuossa verouudistuksessa, jossa nämä yrittäjävähennykset 2017 vuoden alussa astu voimaan. Metsälahjavähennysoikeutta ei ole sitten myöskään yhteismetsäosuuksissa. Se ei toimi, koska se on erillinen verovelvollinen, niin se ei toimi siinä. Yhteismetsässä ei ole myöskään hankintatyön verovapautta eikä lainakorkojen vähennysoikeutta osuuksien ostolainoissa. Tätä jotkut pitää semmoisena haittana, joka on seuraavaksi suurin haitta tämän osuuskauppojen metsävähennysoikeuden jälkeen. Ja muita haittoja sitten kaiken kaikkiaan, niin tämä on näissä yhtymissä ja niissä kuolinpesissä, että yksimieliset pitää olla päätöksenteot. No sitten nämä on vähän toistoa näihin verojuttuihin, kun on tullut aikaisemmin mainittu nämä verovapaat hankintatyöjutut osakeyhtiössä yhteismetsässä. Siinäpä Sanna ja arvoisat kuulijat oli tämä esitys. Nyt olisiko vielä kysyttävää? No joo, tässähän nyt tuli tosiaankin vaikka ja sun mitä, että on kyllä laaja ja monimutkainen aihe. Ja tässä on tullut nyt vielä muutamia kysymyksiä, eli tuossa on kysytty nyt vähän tällaista etujen ja haittojen punnintaakin, että jos lahjoittaa kahdelle lapselle kaksi metsätilaa, onko heidän viisasta perustaa verotusyhtymä vai yhteismetsä? Mä oon usein sanonut, että yhteismetsää ei kannata perustaa, jos ei siinä ole vähintään kolminumeroinen luku hehtaareja perustamisvaiheessa. Siinä on sen verran sitä hallintobyrokratiaa, vaikka se verotuksellisesti ja muuten edullisempi onkin, niin se hallintobyrokratia syö nämä edut sitten pienessä koossa. Ja periaatteessa kyllä voi perustaa kaksi lasta yhteismetsän, mutta pinta-ala kyllä pitäisi sitten olla Etelä-Suomessa vähintään 100 hehtaaria ja Pohjois-Suomessa vähän enemmän, että siinä järkeä olisi. Joo, ja sittenhän täällä poimitaan vielä näistä aikaisemmista kysymyksistä sellainen, mikä nyt ei varsinaisesti liity enää näihin etuihin ja haittoihin, mutta täällä oli tämä, että
Miten tapahtuu verotusyhtymän purku? Mitä asioita tulisi ottaa huomioon? Verotusyhtymä purkautuu itsestään siinä vaiheessa, kun se yhteisomistus purkautuu. Silloin verohallinnolle pitää lähettää se lomake, jonka numeroa en muista. Ne löytyy verohallinnon sivuilta ne lomakkeet kyllä. Siinä on semmoinen sen omistuksen purkulomake. Siinä on olemassa ihan oma lomake siihen. Joo, ja itse asiassa nyt verotusyhtymiin liittyen kirjautuisi toinen kysymys, että kuinka kauan tämä verotusyhtymä voi olla olemassa? Ei siinä ole takarajaa, siis yhtymän osakkaan, jos osakas kuolee, niin hänen tilalleen siihen tulee määräosa omisteisesti. Sitten kuolinpesä, jos kuolinpesässä tehdään omistusjärjestelyä, niin sitten taas uudet omistajat tai uusi omistaja siihen jatkoksi, että ei sillä ole määräaikaa. Samaten kun ei ole kuolinpesälläkään, ja sitä pidetään isona ongelmana, että kuolinpesällä ei ole määräaikaa. Kaikki ymmärtää sen hyvin, että Suomessa on satakunta vuotta vanhat kuolinpesät jo, ja niissä on ihan varmasti sisällä kuolinpesä. Kuolinpesässä voi olla useitakin kuolinpesiä sisäkkäin, ja kaikki ymmärtää sen, että päätöksenteko ei ole helppoa. Että sitä ihan oikeasti painokkaasti koitetaan neuvoa ja kehottaa, että sellaista tilannetta vältettäisiin, ettei sitä syntyisi. Metsän omistus yksin tai yhdessä puolison kanssa on aina selkeintä. Se on selkeintä, se on helpointa. Yhteisomistuksissa tuo yhteismetsä on verotuksellisesti ja monessa mielessä muuten hyvä. Yhtymä toimii sisarusten kesken, se on hyvä siinä, mutta sitten kun sekin tahtoo mennä, jos menee laajempaan se omistus, niin se ei välttämättä yksimielinen ole. Ja osakeyhtiössä on sitten ne omat verotusrajoitteensa, jonka takia se ei sen perustaminen välttämättä kannata. Jeps. Parhaani mukaan on tuolta kysymysten tulvasta yrittänyt nyt kaikki poimia ja tällä hetkellä ei ole uusia kysymyksiä, mutta niitä on nyt tässä vielä mahdollisuus pieni hetki kirjata, jos jotain tulee mieleen. Ja totta kai, jos mieltä jää joku askarruttamaan vielä tämänkin jälkeen, niin meihinpä voi olla yhteydessä ihan vaikkapa sähköpostitse tai sitten tuolta meidän Metsäkeskuksen sivuilta löytyy myös ihan puhelinnumerot. Että ihan rohkeasti voi olla yhteydessä. Ja ennen kuin me sitten aletaan lopettelemaan tätä ja käydään sitten vielä viimeiset kysymykset lävitse, niin sanon vielä tässä näistä meidän tulevista muista webinaareista muutaman sanan. Eli tämä sukupolvenvaihdoksen webinaarisarjahan tulee jatkumaan tässä vielä yhden luennon verran ja se tapahtuu torstaina 11.4. Ja tällöin meillä on vuorossa tällainen kysy asiantuntijalta ilta. Eli siellä on asiantuntijoina vastaamassa sukupolvenvaihdosta koskeviin kysymyksiin Metsäkeskuksesta asiantuntijat Esa Lappalainen ja Jarmo Mulari. Eli sielläkin on vielä sitten oivallinen paikka kysellä lisää sitten kysymyksiä. Tämä webinaarisarja on taas ollut äärimmäisen suosittu niin kuin viime syksynäkin, joten mikäli tämä aihe kiinnostaa, niin kannattaa käydä pikimmiten varaamassa paikka siellä webinaarissa ja ilmoittautua tuolla meidän Metsäkeskuksen verkkosivuilla. Ja toinen tällainen hyvin mielenkiintoinen webinaari meillä on tulossa 9.4. Eli vähän samankaltainen tällainen asiantuntija vastaa tyyppinen webinaari, mutta teemalla ilmastoviisas metsien käsittely. Eli siinä tilaisuudessa osallistujat pääsee kysymään omia ilmastonmuutosta ja metsänhoitoa koskevia kysymyksiä ja totta kai kuulemaan sitten samalla meidän asiantuntijoiden alustuksia ja vastauksia toisten osallistujien esittämiin kysymyksiin. Ja tähän webinaariin ilmoittautumisaika on 2.4. asti, joten vielä ehtii hyvin mukaan ilmoittautumalla tuolla www.metsäkeskus.fi/tapahtumat ja sieltä sivulta löytyy myös meidän kaikki muut koulutukset ja tapahtumat. Ja nyt mun markkinointipuheen aikana tänne on tullut taas muutama kysymys, niin tässä on kysytty, että voiko yhteismetsään liittää metsäpalstan, jossa hallintaoikeus on toisella henkilöllä kuin sen omistajalla? Periaatteessa kyllä voi, mutta silloin siinä liittämissopimuksessa pitäisi olla molempien nimet alla, sekä sen omistajan että hallintaoikeuden haltijan. Kumpikaan ei voi toisen tietämättä sitä tehdä. Se on niin iso omistusoikeuden ja hallintaoikeuden siirtotapahtuma, tällainen yhteismetsän liittäminen, että molempien nimet paperiin, niin sitten maanmittauslaitos kyllä voi sen liittämissopimuksen
vahvistaa. Aivan, ja sitten tässä oli kysytty, siellä vielä kirjoitetaan kyllä varmaan Jukallekin tulossa vielä mitään, mutta mä voisin vastata tähän, että milloin voi kirjata kysymyksiä tähän 11.4. tilaisuuteen, niin siinä ilmoittautumisen yhteydessä voi kirjata kysymyksiä ja totta kai sitten esimerkiksi välittää niitä minulle sähköpostitse, niin mä voin niitä sitten toimittaa jo valmiiksi tuonne meidän asiantuntijoille. Ja sitten vielä se, mitä itse asiassa multa kysyttiin siellä luennon alkupuolella, eli näitä materiaalikysymyksiä, niin näistä meidän kaikista webinaareista tullaan lähettämään tällainen yhteinen palautekysely sitten tämän 11.4. tilaisuuden jälkeen, ja siinä yhteydessä sitten toimitetaan kootusti myös tätä materiaalia. Ja nyt jos joku sitten haluaa vielä ennen sitä 11.4. jotain materiaaleja, niin ehdottomasti voi laittaa mulle päin viestiä, niin mä toimitan sitten sekä mahdollisesti menneiden webinaarien noita linkkejä siihen tallenteeseen, sekä sitten myös niitä materiaaleja. Ja sitten täältä on vielä tippunut yksi kysymys, eli miten yhtymässä arvioidaan ja lasketaan osakkaiden oma työpanos? Eli tätähän me jo vähän tuossa sivuttiinkin. Joo, se pitää sopia siellä osakkaiden kesken, ei sitä oikein voi laskuttaa toisiin, jos ei sitä sovita siitä periaatteet. Hyvä on aina etukäteen sopia, että mitkä periaatteet siinä olisi käytössä ja sitten sen mukaan menetellä. Ainahan näissä yhteisomistuksissa tahtoo olla se ongelma, että yksi tekee enemmän kuin toisten puolesta siinä ja eikä sitä paljon korvailla, että hyvähän se olisi oikeudenmukaista, että siihen korvausmenettelyt olisi olemassa, että niistä olisi hyvä sopia yhtymän ja yhteen metsissä yleensä sovitaankin, että minkä verran hallintopalkkioita on sitten toimitsijalle tai muuten. Joo, ja sitten tuossa on vielä tuollainen, että onko yhteismetsässä hyvä, jos on taimikkovaltaisia tiloja vain? No, se yhteismetsän hyötyhän tulee sieltä alhaisemmasta pääomaverokannasta. Että jos on pelkkiä metsiä, niin taimikkometsiä, niin eihän sitä pääse hyödyntämään sitä kautta. Jos on taimikkovaltaisempi metsä, niin sitä voi yrittää liittää johonkin olemassa olevan yhteismetsään ja saa sitä vastaan yhteismetsäosuuksia. Toki, kun tällaisessa liittämisessä se osuuksien arvo määräytyy sen metsäarvon mukaan, niin eihän taimikkometsä ole niin arvokas kuin olisi puustoisempi metsä ja sen seurauksena ei tule saamaan niin paljon niitä yhteismetsäosuuksia, kun saisi puustoisemman palstan liittäessään yhteismetsään, mutta se on yksi keino päästä tällaisten tasaisten puunmyyntitulojen saajaksi jo vähempi puustoisellakin palstalla, jos sen liittää osaksi jotain yhteismetsää, koska yhteismetsä yleensä on tasaisempi puustolta ja siellä hakkuita tehdään lähes vuosittain, riippuen yhteismetsän koosta tietenkin, mutta käytännössä vuosittain. Aivan. Kiitoksia Jukka näistä vastauksista. On ollut mielenkiintoinen esitys ja hyvin laaja esitys, että nämä asiat on harvoin yksinkertaisia, että näissä on hyvin monta puolta. Ja siihen liittyen, niin mikäli kertaus on tarpeen, niin tulemme tosiaan näitä materiaaleja sitten toimittamaan jälkikäteen ja myös tämä tallennelinkki tulee mahdollisimman pian tapahtuman jälkeen sitten kaikille vielä sähköpostitse. Olisiko loppukevennyksen aika? No ehdottomasti, jos semmoinen on takataskussa, niin heitäpä. Mulla olisi yksi, kun näissä sukupolvenvaihdoksissa aina se nuoriso on tietysti, jota epäillään, että mitenköhän se pärjää. Kyllä se pärjää niin kuin mekin on pärjätty elämässä, mutta joskushan niitä pitää aloittaa opettamaan. Ja muistui mieleen se yksi juttu, kun peruskoulussa kysyttiin viitosluokkalaisilta biologian tunnilla, että mitä ovat havupuut. Niin arvatkaas, mitä sieltä vastattiin. Opettaja kysyi tätä, niin yksi poika viittasi. Sanoppa nyt. Niko, että mitä ne havupuut on? Se vastaa, ne on niitä ruskeat juttuja, joissa nyt vihreät hommii siellä päässä. No niin, sillä vissiin. Tämä nyt vaikuttaisi vähän siltä, että aloittakaa nuorison kasvatus ajoissa, se kannattaa. Ja myöskin metsiin perehdyttäminen. Kyllä ne oppii, mutta joskus pitää ihan rautalangastakin vääntää. Yhtään väheksymättä. Kiitos Jukka. Väheksymättä, mutta aina tarvii keventääkin välillä. Kiitos Jukka myös tästä pedagogisesta näkökulmasta tähän loppuun. Elikkä
Myös mun puolestani vielä kerran lämpimät kiitokset teille kaikille ja etenkin kiitos tästä aktiivisesta osallistumisesta tähän illan webinaariin, että paljon hyviä kysymyksiä esitettiin ja niitä voi esittää sitten vielä jälkikäteen myös Jukallekin. Ja ei kai siinä sitten muuta kuin, että kiitoksia tästä illasta ja mä toivotan teille kaikille oikein hyvää illanjatkoa ja aurinkoista alkavaa kevättä. Kiitoksia. Kiitos, hei.